No niin, morjesta vaan toistamiseen tälle lauantaille. Ja vielä on kaksi jäljellä tämän jälkeen. Oikeasti yhteensä 4. Spesiaali lauantai siinä mielessä. Ja nyt olisi brandyä. Juomatistissa numero 2. Eli tämmönen espanjalainen Soberano brandy. Joo. Tai siis Soberano Solera oli tämä nimi. Ja se on jossain serrytynnyreissä kypsytettyä vissiinkin. Kyllä. Vissi aika uusi tuote Alkossa. Ymmärtääkseni. Juu, mutta ei saa läheskään kaikista myymälöistä. Nyt täällä jo tihkuttaa vettä. Pikkusen. Pieni tihkusade, mutta eikä se meitä haittaa. Eihän. Joo, tämä haisi tämä korkki pikkusen, koska se oli Alkon kassissa varmaan jossain tämmöisessä asennossa. Useita tunteja, varmaan 5-6 tuntia olisiko ollut. Niin voisin olettaa, että täällä on puukorkki tai niinku korkkipuusta tehty korkki, että se on tihkunut läpi pikkusen. Se oli tämmöisessä jossain epämääräisessä asennossa siellä kassissa useita tunteja, niin huomasin, että oli vuotanut pikkusen. Tai ei varmasti ole kierrekorkki ainakaan. Nythän se selviää. Joo, tappikorkki. Ei ku, jaha. No niinpä justiin. Taas näitä ihmejuttuja näissä espanjalaisissa. Ne on kyllä ahkeria poikia laittamaan tämmösiä juttuja näihin korkkeihin. Joo. Tämmösiä jonninjoutavia roskia vaan tuohon pitää laittaa. No idea on tietysti se, että se ei läiky. Tai tee sitä blup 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 blup. Tiedätte, tulee tasaisesti, mutta jos haluaa, että viimeisetkin tipat tulee pullosta tarkkaan käytettyä, niin silloin pitää rikkoa helvettiin tuo tötterö tuosta. Näköjään tuo mekanismi vuottaa, jos pullo on ylösalaisin, niin ei riitä tämä muovikorkin sinetti pitämään sitä sisällä täysin. Hyvä tietää. Saattaa hieman vuotaa. Joo, on aika täyteläinen tuoksu. On jopa vähän suklaata, oisko? Juu. Vaniljaa on tunnistettavasti. Tuli vähän semmonen bourbonimainen vivahde. Mitään viskiähän tämä ei siis ole todellakaan. Aika kuivakkaa, puumaista, pehmeetä. On semmoista jotain kypsää hedelmää. Olisiko vähän niinku omenaa tai... No en osaa sanoa, mutta kuitenkin. Jotain kypsää hedelmää kuitenkin. Vähän semmoista suklaista ja kautta toffeista ehkä makeahkoa. Sitten sitä vaniljaa on selvästi tunnistettavissa. Ihan selvästi, joo. Saakeli kun pitää päristellä noja moottorivehkeen kanssa. Joo. Elaborado en España. Mitä se tarkoittaa? Onko se, että espanjalainen tuote tai jotakin? Kyllä, puumaisuutta on. Tai semmoista kuivakkaa puuta. Ehkä vähän semmoista viinimäisyyttä. Jotain semmoista viiniin viittaavaa tulee varmaan siitä serrytynnyristä. Joku semmoinen aromi tai semmoinen makkee. Ja vähän kypsää hedelmää ja kyllä se vanilja, se vaan tuntuu siellä ihan selvästi. Joo, on, kyllä. Ihan jees, ei tämä paha ole. Ei voi silleen konjakkiin tai
ihan normaali brändyyn verrata, mutta ihan jees. Mikäs tässä? Annetaan tälle Soberano Soleralle pisteitä. Seiska puoli ja plussa siihen päälle. Ei pöllömpää. 7,5 plus.